Kas tervehdys. Oho. Se olisi taas tämmöisen pienen videon paikka. Ja niin kuin lupailin, niin kuin aikaisemmin kerroin, niin ajatus olisi nyt kertoa vähän sen niin kuin pukeutumisesta. Talvipukeutumisesta nyt eritoten. Kun talvi tekee niin kuin kovaa vauhtia tuloaan tässä näin, niin on hyvä palauttaa mieliin tätä, että minkälaista tämä kerrospukeutuminen on. Tää vähän saattaa polveilla, niin kuin tapana on tää mun jutustelu ja höpöttely tässä, koska tarkoitus on sivuta niin kuin sitä kerrospukeutumista urheilun kautta niin kuin monipuolisesti. No toki se pyöräily niin kuin etusijalla. Sitten kun on leirikin pystyssä, niin ehkä vähän käydään myös sit niin kuin tätä retkipukeutumista jollakin tasolla läpi. Ja lopussa käydään sitten myös niin kuin dudea läpi. Niin käydään sitten myös sitä läpi, että miten sä voit fillaria varustaa, että sä paremmin pystyt sitten talvella polkemaan. Aika semmonen kattava paketti tulossa, ei ihan mikään minivideo. Käydään ihan niinku perusjuttui läpi eri vuoden aikojen pukeutumiseen sieltä syksystä talveen. Vähän yritän sitä, että miten mä itse pukeudun siellä nollan kieppeiltä sinne -20 ja siitä sitten aina alaspäin. Mennään ihan perusvaatteet läpi, mutta käyn sitten vielä lopussa myös sitten sähkövaatteita, lämmitettäviä vaatteita läpi, koska kyllä tämän päivän vaateteknologia, voisi sanoa, niin mahdollistaa sen, ettei täällä niin kuin varpaat jäässä tarvitse kenenkään polkea. Mutta niin kuin ehkä se niin kuin ensi alkuun on se, että pukeutuminen kylmällä on tosi niin kuin henkilökohtainen juttu. Yksilöllinen tarkoitan. Me ollaan kaikki niin jotenkin eri lämpöisiä ihmisiä. Mä monesti itse mietin sitä, kun tuolla nollassa on ja vähän plussankin puolella lämpötilat ja jotkut kulkee jo paksut toppatakit päällä, että mitä ihmettä, että miten ne pärjää sitten niin kuin kovilla pakkasilla. Kun itse menen vielä nollan kieppeissä niin ohuella tuulitakilla ja ohuet merinovillat vaan täällä alla, niin ne riittää mulle. Ja niin kuin pienet trikoot ja shortsit jalassa, niin mun ei tule kylmä näissä vaatteissa, kun mä liikun. Toki siihen vaikuttaa niin hirveän moni muukin tekijä siihen, että kun sä lähdet liikkumaan, on tietenkin se ilma, tuuli, lämpötila ja kuinka raskasta liikuntaa sä lähdet tekemään. Että semmoista niin kuin aivan kokonaisvaltaista pakettia höpötystä ei pysty tästä videosta tekemään, mutta kerron vähän niin kuin sen omakohtaisen kokemuksen. Kumminkin tässä on tullut jokunen kilometri kampea pyöritettyä ja ulkona liikuttuu ympäri vuoden, niin on jonkinlainen sortin käsitys siitä, että mitä kannattaisi päälle laittaa. Joten jos sulla kiinnostaa yhtään talvipukeutuminen, kerrospukeutuminen, polkupyöräpukeutuminen, niin hyppähän kuule tarakalle ihmettelemään ja kuuntelemaan näitä mun jorinoitani. Ehkä opit säkin jotain. Tervetuloa videolle mukaan. Ja sitten aloitetaan niin kuin jorinat. Joo. Eli siellä noin +5 ja 0 välillä mulla on niin kuin tämän tyyppistä vaatetta tosi usein päällä, kun mä lähden juoksemaan tai pyöräilemään. Jos lähdetään täältä alapuolelta, niin mulla on tämmönen Shimanon Gore-Tex-kenkä, jonka alla on tosi ohut tommonen Thermoskinin FXT-sukka ja tarvittaessa sitten laitetaan siihen vähän Merinovilla sukkaa päälle, niin että saadaan vähän kerroksia myös sinne kenkään jo tässä vaiheessa. Sitten mulla on ohuet rikoot, shortsien alla pipsit ja sitten shortsit vielä tässä päällä. Pipsit on hyvä siinä kohti, että ne myös lämmittää alakertaa. Pitää niin kuin alakerran hyvin lämpöisenä, mutta myös sitten tekee miellyttävämpää siitä pyöräilystä. Pipsit on myös loistava niin kuin olla jalassa silloin, kun sä teet esimerkiksi puutöitä, niin ei sitten selkä vilku myöskään paljana niissä hommissa. On tullut tehtyä meinaa niinkin. Loistava tuote. Ja yläkerrassa mulla on 2 kerrosta merinovillaa. On merinovillainen pitkähänen paita, jonka päällä sit on merinovillainen T-paita. Ja ne on Supernaturalia.
Merinovillasta voitaisiin höpöttää tosi paljon, mutta ehkä semmoiset nopeat jutut tähän väliin siitä merinovillasta on se, että sen kosteuden imukyky on ihan loistava. Eli se tarkoittaa sitä, että se pitää sut lämpöisenä, vaikka sä hikoot sen täyteen. Monella lenkillä tässä syksyn mittaan niin on vähän sade päässyt yllättämään työmatkapyöräilijääkin, niin vaikka mulla on ollut tää ohut tämmönen tuulitakki, mikä ei ole sadetakki, toki tää vähän hylkii vettä, mutta päästään läpi, niin ei mulla ole sillä lenkillä tullut kylmä, vaikka mä oon kastunut niin kuin ihan läpi, koska se merinovilla pitää lämpöisenä sitten mut koko ajan. Ja sitten yläkerta. Siellä +5 kieppeillä niin riittää ihan tonne kypärän alle niin tämmönen merinovillainen puffi ihan loistavasti. Ja tämähän on tosi monikäyttöinen tuote. Eli suojaa kaulaa tarvittaessa. Voit laittaa tän niin kuin kauluriksi. Tai sitten jos alkaa lenkillä päätä palelee, niin voi heittää kaksinkerroin. Mutta yleensä mä laitan tän vaan niin kuin yksinkerroin tonne kypärän alle ja tällä pärjää hyvin. Sitten kun alkaa olla vähän viileämpää tai tuulee enemmän, niin sit mulla on tämmönen niinku ikuisuuden vanha lakki. Tässä ei varmaan ole edes mitään. On täällä, kato, Polartec, joku merkki vielä tallella, mutta siis tää on mun ensimmäisiä pyöräilyvaatteita. Varmaan mitä mä oon itselleni hommannut ja tää on vieläkin kovassa käytössä. Toimii loistavasti sinne niinku nollaan asti. Suosikkituote. Tarpeeksi löysä, ei kiristä päätä. Ja sitten täällä alla on pienet flees tuossa korvien tuntumassa, niin otsalla niin pitää pään lämpöisenä hyvin. Sormissa mulla on tämmöiset niinku Canyonin talvihanskat. Näillä pärjää tosi hyvin siellä +5 ja 0 kieppeillekin vielä mennään ihan hyvin. Että kun liikkeellä pysytään, niin ei sormet palele. Nämä on ollut tosi loistavat. Ja tästä niin kuin näppärästi päästäänkin niin kuin seuraavaan aiheeseen, on sadevaatteet, pyöräilysadevaatteet. Vaikea niin kuin oikeastaan vähän, no nyt niin kuin mainitsin, niin homma pomppii, juttu polveilee ja pomppii vähän, mutta tähän väliin ehkä se, että jos sä etit hyviä ulkoiluvaatteita, niin tsekkaa aina pyöräilyvaatteet. Ai miksi? No, koska pyöräilyvaatteet on tosi hyvin ergonomisesti muotoiltuja. Ne toimii sportissa kuin sportissa. Materiaalit on niin kuin vimpan päälle ja niissä ollaan mietitty niin kuin kaikki valmiiksi. Eli itse käytän pyöräilyvaatteita jokaisessa sportissa, mitä mä teen. Oli se sitten juoksua tai hiihtoa tai pyöräilyä, kävelyä. Niin mulla ei ole eri lajeihin niin kuin omia vaatteita, vaan ainoastaan pyöräilyvaatteet. Hihat on tarpeeksi pitkiä. Ei niin kuin ranteet vilku turhaa ja vaatteissa, takeissa selkä on tarpeeksi pitkä, että sitten se selkä pysyy kans siellä lämpöisenä, mikä on tosi tärkeitä juttuja. Ja sama koskee nyt sitten näitä sadevaatteitakin. Niin käydään nää läpi. Mä oon laittanut nää valmiiksi retkeen varten tämmöiseen Ortliipi kompressiopussiin, menee tosi pieneen tilaan. Mutta koska aina vaikkakin retkellä pitää olla sadevaatteet mukana. Ja lähdetään tässä kohtaa niin kuin varpaista liikkeelle. Nämä on Jack Wolfskinin tämmöiset gaiterit. Näitä on ollut niin kuin jotenkin tosi vaikea itse löytää semmosia, että nämä menee niin kuin tommosen maastopyöräkengän päälle. Mutta nämä Jack Wolfskinin gaiterit sen tekee. Nämä ei ole kyllä ihan tarkoitettu tommoselle niin kuin piikkipolkimelle. Ei meinaa ihan niin kuin kestää sitä hommaa. Mutta no mainiostihan nämä menee siis tämmöisen graveli- ja maastopyöräkengän päälle. Ja parhaiten toimii, jos sulla on lukkopolkimet. Mutta nämä auttaa siltä toki, että sun varpaat ei kastu sateella, mutta nämä on aivan loistavat myös sitten talvipakkasella. Joten se antaa sulle siihen kengän päälle yhden lisäkerroksen, jolloin se pitää sun varpaita taas pikkasen paremmin lämpöisinä. Nämä mulla kulkee aina mukana. Loistava tuote. Ja sitten on
Jack Wolfskinin sadehousut. Jos tosi helppo pukea, jos vaikka tuolla retkellä tai sitten ihan niinku työmatkallakin, niin sade yllättää sut. Niin sun ei tarvii ottaa niinku niitä perusvaatteita pois päältä, vaan nämä saa helposti heitettyä niinku toisten vaatteiden päälle. Täällä sivussa on pitkät vetoketjut, mitkä saa auki. Ylös asti. Ja täällä on kuminauhavyötärö, niin ei ole mitään turhia vetoketjua sitten täällä yläkerrassa painamassa ja hankaloittamassa. Ja näiden lisäksi tietenkin sadetakki. Ja tää on myöskin Jack Wolfskinin tämmönen bikepackin mallistoon kuuluva takki. Tosi kevyt ja pieni, pehmeä, ei rohise eikä rahise liikoja. Ja mikä tässä on niin kuin erinomaista, niin työmatkapyöräilyyn kuin sinne retken päällekin pimeille, niin täällä on hyvät heijastimet, niin selässä kuin hihassa. Ja jos oikein sitä räntää loipottaa tai vettä tulee taivaan täydeltä, niin sit mulla on myös tämmönen maastopyörän kypärän päälle laitettava huppu. Jolloin se pitää sun pään myös kuivana. Pien sadetihku ei haittaa, se toi kypärä estää sen, mutta jos oikeasti on kylmä, tuulee paljon ja paljon sitä räntää tai vettä sataa, niin tää on kyllä ihan ehdoton homma kanssa. Noin. Ollaan päästy astetta kylmempiin ilmoihin. Joo. Sitähän tää vähän on värkkäämistä ja kääntämistä ja kerrospukeutumista. Ettei tässä ihan niinku yhdellä vaate kerralla niinku pärjätä kumminkaan läpi talveen. Jos siitä niinku liikkumisesta haluaa tehdä niinku miellyttävämpää. Itelle tärkeää siinä on se, että niitä kerroksia ei kumminkaan laita ihan mahdottoman paljon sinne. Koska se tekee siitä liikkumisesta silloin jäykempää. Mitä enemmän sulla on leijereitä siellä, niin sitä jäykemmäksi se menee. Eli vähän niin kuin sen materiaalien valinnan mukaan, vaatteiden valinnan mukaan sitten niin kuin lähden lenkille. Ja nyt kun alkaa olla sitten vähän viileämpää ilmaa, niin mulla on tämmöiset Enduran jotkut maastopyörähousut. Siis nämä on kans niinku, en tiedä, 10 vuotta varmaan vanhat. Ja kestää näköjään isältä pojalle. Ei ole rikki mennyt mistään. No on siellä vähän poljin raapassut tonne pohkeeseen, että on pienen reikiä tullut, mutta nämä toimii kuin junan vessa niin sanotusti. Tosi hyvät housut. Ja näillä pärjää aika pitkälle niin kuin ilman pitkiä kalsareitakin. Mutta sitten kun alkaa kinttuu paleleen sen verran, niin sit se on niin kuin heitettävä Supernaturalin Merino-villan alle. Tästä Supernaturalin Merino-villasta vielä on pakko sanoa sen verran, että näitä saa ainakin kahta paksuutta. On 175 grammasta ja 230 grammasta. Ei kannata niitä 230 grammasia ottaa ihan pikkupakkasille, koska sitten niin kuin alkaa keittää aika nopeasti. Mutta sitten kun tulee tarpeeksi viileä, niin sitten vaan niin kuin kalsaria niin kuin housun alle. Tässä kohti vielä, kun mennään siellä niin kuin -10 huitteissa, niin laitan pitkät kalsarit toki. Ja niiden lisäksi laitan sinne pitkien kalsareiden alle. Tälleen kun keski-ikäinen ukko tässä alkaa olemaan, niin pitää huolta myös tästä niin kuin miesterveydestä. Niin mikäköhän tää oli? Löffleri. Löysin niiltä niin tämmöset Windstopper-kalsarit.
Eli näissä on tässä niin kuin pöksyjen etumuksessa tämmöinen windstopper-kangas, joka sitten estää sen viiman pureutumisen tonne genitaaleille. Suosittelen miehille ja naisille. Mutta niin yläkerrassa mulla ei tässä kohti niin kuin ole muuta kuin ne mutta yläkerrassa täällä takin alla mulla ei ole muuta kuin ne Supernaturalin merinovillat vieläkin. Koska mulla on tässä päällä tää Jack Wolfskinin Texil, tämmönen takki, niin tää blokkaa sen tuulen ihan älyttömän hyvin ja pitää mut tarpeeksi lämpöisenä. Pää on sitten taas vähän niin kuin eri juttu, että sinne kannattaa alkaa miettiä jo vähän enemmän kerrosta. Tää on itse asiassa niin tämän syksyn löytöjä. Bea Designin tämmönen Ninjago merinovilla huppu. Aivan upea keksintö. Jälleen kerran merinovillaa ja aivan upeeta, että tehdään vielä Suomessa tämmöisiä tuotteita. Tää on toiminut ihan tosi hyvin. Tosi niin kuin monikäyttöinen tuote. Toimii ihan niin kuin kaulurina ja sitten niin kuin tommosena huppuna ja tarvittaessa sä saat sit vetää naaman eteen ton Ninjagonkin, niin sitten pysyy hengityskin lämpöisenä. Itse mä en jostain syystä tykkää niin kuin suun eteen laittaa mitään, koska se tekee hengityksestä jotenkin tosi paljon raskaampaa ja alkaa äkkiä niin kuin hengästyttää enemmän. Niin mä tykkään pitää niin kuin suun avoimena, joka onnistuu myös tämän kanssa. Ja tää on sen verran reilu, että tän alle mahtuu vaikka se puffi. Niin jos haluaa tässä vaiheessa jo enemmän kerroksia, niin tän alle saa vaikka sen puffin laitettua hyvin ja sitten tää siihen päälle, niin ei varmaan korvia palele. Ja nyt tarvii jo vähän lämpöisempää hanskaa, niin mulla on ollut tämmöiset Canyonin astetta lämpöisemmät talvihanskat. Yleensä mulla sormikkaissa alkaa niin kuin sormet paleileen tosi hyvin, kun et tykkään enemmän niin kuin rukkas- tai lobsterimalleista, mutta näillä on pärjännyt tosi hyvin. Jotenkin uskomattoman lämpöiset. Ja nämä on turvalliset hanskat. Näillä kun näytät niin kuin suuntaa tuolla, kun käännyt kadulta, niin varmaan niin kuin takana tulija näkee, että oot kääntymässä. Lämpöiset ja turvalliset hanskat. Näin. Ja unohdin mä nyt yhden jutun tässä kohti sitten. Näin. Ja toki tässä kohti vaihtuu vähän niinku kenkäkin. Mulla on tämmönen niinku Shimanon korkeavartinen maastopyöräkenkä. Niin tää pitää kans veden ja tuiskun loitolla. Ja tää on sitten taas niinku snadisti tilavampi, joten sulle mahtuu tarvittaessa sinne vähän paksumpi sukka. Niin pysyy ne varpaat taas pikkasen lämpöisempänä. Ja näin se homma rokkaa pikkuhiljaa eteenpäin. Kamat vaan vähän lisääntyy ja vaihtuu päälle. Maistuu muuten pikkasen hyvälle tämmönen inkiväritee, jossa on rutkasti hunajaa täällä. Pikkupakkasessa. Sen verran paljain sormin tässä joutuu kyhnäämään. On aika mukava ottaa välillä. On kuppi kuumaa. Joo, semmonen juttu vielä. Että toki tiedätte varmaan, että aika monen merkin kanssa tässä tehdään yhteistyötä. Ollaan tämmönen sisällöntuottaja ja kaupallisessa mielessä toki tämäkin video ollaan tehty. Se on se, että ehkä pitänyt tuossa video alkuun jo mainita, mutta laitetaan se tähän väliin. Tämä video tehdään kaupallisessa yhteistyössä Ponge.fiin ja Bea Designin kanssa. Ponge.fi on suomalainen verkkokauppa. Vähän tässä, kun tämä fillaripäiväkirjakin on tämmöinen pienimuotoinen sisällöntuottajakanava, niin mä haluan tukea suomalaisia firmoja, tuoda heidän tuotteita ja osaamistaan esille. Ponge.fi toki tuo ulkomaalaisia merkkejä, mutta on suomalainen verkkokauppa ja perheyritys. Bea Design on samalla lailla suomalainen yritys ja tekee vielä tuotteensakin Suomessa. Ja se on siis erittäin mukava nostaa heidän tuotteitaan näillä videoilla esille. Molempiin löydät pikku rabattikoodit. Eli katsos tuosta videon kuvauksesta. Sieltä löytyy kaikki nuo alennuskoodit näihin tuotteisiin ja näihin kauppoihin. Ja linkit tuotteisiin totta kai. Niin helpompi löytää sitten, jos joku tuote erityisesti alkoi kiinnostelemaan. Mutta joo, hommassa eteenpäin. Nyt varmaan aletaan olla siellä -15. Et alkaa olla kylmä. Niin.
mulla on siihen tarkoitukseen niille keleille Vauden vaatteita. Nämä on ollut pitkään käytössä kanssa, monella retkillä tosi hyviksi havaittu, toimiviksi ja ovat lämpöisiä. Niin, on Vauden tämmönen kevyt toppa, fleece kangastakki. Ja samoin tämmöiset Vauden talviajohousut. Näissä on tämmönen tosi lämmin fleece, tommonen sisäpinta. Se estää tosi hyvin tuulen pääsemisen läpi ja pitää kintut lämpöisinä. Mutta kyllä tänne alle kannattaa sitten jo Mernovilla kerrostoa alkaa näillä pakkasilla päälle laittamaan. Ja samoin sitten toki tonne alle. Ja samoin toki sitten myös niin kuin housujen päälle. Eli sitten kun aletaan mennä sinne -15, -20, niin alkaa reidet olemaan tosi kovilla itsellä. Se viima käy reisiin tosi nopeasti. Samoin myös sinne alakertaan, jonka lämpöisyydestä kannattaa pitää hyvää huolta. Niin tämmöiset toppasortsit on ihan äärimmäisen hyvät. Täällä on kumminkin sivussa niin vetoketjut, että jos käy olo liian kuumaksi niin saa vähän ventilaatiotakin aikaiseksi. Täältä säädettyä lisää. Toimii tosi hyvin ja on lämpöiset. Ja jos sinne yläkertaan alkaa viileä hiipimään, niin tää on sen verran reilu tää takki, että sinne mahtuu vaikka tämmönen Bea-designin merinovillainen poolopaita heittää alle. Ja nyt kun alkaa olla niin kylmä, niin kannattaa myös alkaa pitää huolta känkästä. Pitäkää huolta niistä puhelimista, koska se on myös niin kuin jonkin sortin hätävara sulle. Jos siellä lenkillä sattuu jotain, niin on sitten jollain millä soittaa. Ja on hyvä, että sä pystyt sit sillä soittamaan. Niin mulla on myös tämmönen niinku Jack Wolfskinin tosi ohut olkalaukku, mikä menee näppärästi niinku tänne takin alle, eikä paina eikä hierä siellä. Niin siellä lähellä ihoa, niin se kännykkäkin pysyy sit hyvin niinku lämpöisempänä. Niin sit sä pystyt soittamaan sillä hädän tullut. Ja joo, enää ei sormikkailla kyllä pärjää näillä pakkasilla. Niin sit kannattaa jo alkaa jotain lobsterityyppistä hanskaa kaivaa. Ja mulla on tämmöiset Canyonin lobsterit, jotka alkaa olla niinku jo tosi lämpöiset. Näin kuule alkaa jo pärjäämään. Vai mitä? Jaha. Vähän vielä pipoa päähän. Aletaan olla niinku loppusuoralla tässä hommassa. Ainakin liki. Joo. Ehkä se on tehtäväkin silleen. Hetki vain. Hetki vain. Piti pikkasen enemmän hakeekin tässä kohti tätä rompetta tähän. Koska aletaan oikeesti olemaan niinku loppusuoralla. Joo, niin ehkä tähän väliin, kun mä mainitsin niistä sähkötuotteista. Mä oon tehnyt videon niistä ihan erikseen, että jos sua kiinnostaa, niin käy niinku kattoon se. Sillä käydään niinku vähän tarkemmin niinku noita lämmitettäviä pohjallisia ja sukkia läpi. Mutta tässä vaan niinku tämmönen maininta asiasta. Eli lämpösukat. Näissä on niinku lämpövastukset, menee niinku tänne varpaisiin. Ja mitä mä ite näissä aluksi jännitin, kun näissä on tämmönen pien patteri, mikä sitten laitetaan tänne sukan varteen neppareilla kiinni, että tää jotenkin painaisi ikävästi. Mutta se jää niin kuin hyvin tonne niin kuin ulkosyrjää, niin se ei haittaa siellä mitään, vaikka se nyt kun jonkin kokoinen möhkäle siellä on. Niin on kumminkin tämmösiä suht kevyitä silikonipäällystisiä pattereita, niin ne ei niin kuin paina kinttua siellä. Ja mikä näissä on niin jotenkin hienoa, niin sä pystyt itse säätämään appin kautta niin näiden lämpötehoa. Niin, että se ei ole silleen niin kuin 1–10, vaan niin kuin sitten portaittainen säätö siellä niin on tosi hyvät. Joten
sit kun aletaan olla oikeasti siellä kylmissä, -20 ja siitä alaspäin, niin sitten nämä alkaa tulla aika hyvään käyttöön. Toki kannattaa olla hyvät kengät. Mä en niihin lukkopoljin kenkiin ole itse niin kuin oikein talvipyöräilyssä sortunut, koska mä ajan dudella talvisin, niin siinä on se hyvä puoli, että sit voi olla tämmöiset kunnon niin kuin talvisaappaat jalassa. Niin. On niin kuin lämmin vuori ja mahtuu taas enemmän niitä sukkakerroksiakin sinne ja mahtuu ne lämpösukatkin hyvin. Mutta näillä lämpösukilla varmaan pärjäät hyvin niin kuin vähän tiukemmallakin kengällä. Lentsillä löytyy monenlaisia sähkötuotteita. Itellä on ollut nuo sukat käytössä ja sit mulla on ollut käytössä tämmöiset lämpöhousut. Nämä on ihan äärimmäisen hyvät pöksyt pelkästään ilman niitä pattereita. Nämä on niin kuin jämäkät ja niin kuin tosi pehmeä tämmönen lämmin tää fleese, niin tää lämmittää reisiä. Eli jos et sä halua vaikka tämmöisiä shortseja käyttää, niin noitten housujen alle nämä mahtuu ihan älyttömän hyvin. Ja sit jos alkaa olla kylmä ja sä kärsit, että sulla meinaa niinku reidet jäätyy tuolla reisillä, niin sitten patterit kiinni ja lämmöt päälle, niin ei palele enää. On huipputuote. Ja, mutta niin kuin sanoin, niin sieltä löytyy monenlaisia lämmitettäviä tuotteita, rukkasia, takkeja, kaikkea. Niin ei tarvii palella. Sopii talvipyöräilijöille, sopii moottorikelkkailijoille, ihan kelle vaan, ketkä talvella tykkää ulkona liikkua ja kärsii siitä kylmästä. Niin apua löytyy. Joo. Mä en ole ikinä pyöräillyt semmosissa niinku tosi kylmissä, -30 ja sitä luokkaa, mutta koska sit mä uskon, että tarvii alkaa olla jo niin paljon toppaa päällä, niin itse en ole saanut pyöräillä semmoisissa ilmoissa, niin ei ole kokemusta, niin en mene siihen, että mitä pitää olla päällä silloin, mutta menen nyt tässä kohtaa sit vähän niin kuin semmoisen niin kuin tauko- ja leirivaatetukseen, kun lähdet talvella retkelle, lähdet talvella lenkille ja haluat vaikka käydä makkarat paistamassa jossain, niin on hyvä olla jotain lämmintä päälle laitettavaa. Niin käydään ne läpi. Ja nekin menee yllättävän pieneen tilaan tänä päivänä, tommoset kunnon toppavaatteet. Ne on tossa mun fillarin laukussa, niin mäpä nappaan ne siitä. Napataan ne täältä völjy. Eli toppahousut, untuva housut ja taukotakki. Untuva tämmönen kevyt toppa. Niin meneepä aika pieneen tilaan. Näissä on näppärä molemmissa tuotteissa, että nämä saa pakattua niin kuin omaan taskuunsa, kun kääntää ympäri, niin on tämmöinen säilytyspussi näille valmiina. Niin nämä nyt menee mihin reppuun tahansa. Ja sit sä saat niin kuin rauhassa pidettyä sen tauon siellä ilman, että sä kylmätyt. Näin on toppahousut. Ja täältä löytyy sitten tää takki. Näin ikään. Ja sit kun oot siellä retken päällä, niin kannattaa ottaa niinku tosi lämmintä sinne mukaan. Niin. Sitten joku ihana paksu villapaita. Ei ole sen niin kuin lämpöisempää tuotetta sitten laittaa kaikkien kerroksien alle. Niin näillä vaatteilla sit sä pärjäät siellä tauolla. Ei tuu kylmä. Ja jos oikein niin kuin myrskyä ja tuulee, niin ei tässäkään niin kuin oikeastaan vielä kaikki. Alakerta kyllä alkaa olla niin että pärjää niin monta kerrosta. Mutta kannattaa olla myös semmonen niin kuin, vähän niin kuin paksumpi kuoritakki. Eli sitten taas jos tuulee,
kunnolla, niin kyllä se viima menee tämmöisestä niin kuin kevyttopasta läpi. Vaikka tää on hyvin käsitelty, että tää hylkii jopa vettä tosi hyvin, tää kevyttoppa. Mutta niin, hyvä kuori tarvittaessa vielä niin kuin kaiken päälle. Niin sitten alkaa olla niin kuin sen verran kerroksia ja elementtejä päällä, että se kylmä ei pääse läpi menemään. Noin, se alkaisi olla liki siinä. Muutama juttu vielä, ihan pakko kertoa. Tätä tuotetta mä oon jotenkin kaivannut ja odottanut. Mavaja otti muuhun yhteyttä ja Suski pyysi, että haluanko testata. Weißglav. Talvella on toki ne varpaat ja sormet kovilla, mutta myös naama, nenä ja poskipäät. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin mä en tykkää pitää tuossa niin kuin suun edessä mitään, koska se niin kuin hankaloittaa sitä hengittämistä. Ja sitten kun tämä ikänäkö alkaa painamaan, niin on pakko pitää laseja niin kuin koko ajan. Niin lasit meinaa kylmettyä ja sitten kun ne kovalla pakkasella kylmettyy, niin ne tuntuu niin kivasti tuossa sinne nenävarteen, kun se oikein se kylmä meinaa purra sinne. Mutta nyt siihen hommaan on lääke. Weißglav. Tämä on siis tämmönen niin kuin naaman päälle laitettava. Täällä on tämmönen rauta täällä sisällä, niin tätä pystyy itse vähän muotoilemaan tuohon nenänvarteen sopivaksi, jolloin tää suojaa sun nenänvartta ihan törkeen hyvin ja sitten niin kuin näitä poskipäitä. Ja samalla tää auttaa sitä, että lasit pysyy tässä niin kuin naamarin päällä, jolloin ne lasit ei kylmetä sun nenänvartta myöskään. Ja tää on niin kuin sillä tavalla myös suunniteltu, että tää hengityshöyryt ohjaa niin kuin pois tuolta lasien alta, jolloin sun lasit myös pysyy niin kuin paremmin kirkkaina. Niin onhan tää ihan loistava tuote. Ja unohtui varmaan tuossa äsken sanoa, että nyt ei ihan sitten tällä pelkällä merinovillalla enää sitten pärjää tuolla kypärä alla, että meinaa vähän alkaa ohimot jäätymään. Niin mulla on sitten tämmönen Vauden Windstopper kypärälakki, mikä menee niin kuin hyvin tähän ninjakon päälle. Joo, sitten mahtuu kypäräkin tähän hyvin. Joten näin. Nyt alkaisi niin kuin olemaan ukko talvipakkaslenkille aika niin kuin ready. Oho, lämmin tässä tulee. Vähän kamaa pois päältä. Joo, ollaan kyllä käyty nyt aika niin kuin tarkkaan kaikki läpi. Mitä kaikkea tuotteita mä käytän ja mitä kaikkea tuotteita tulen käyttämään. Mutta fillari on vielä katsomatta, että miten me sitä pystytään varustamaan. Ja tässä kohti kyllä mainitsen tämänkin. Miten ne varpaat saa pysymään sulina on ensiarvoisen tärkeää, että sä saat aina ne kenkäs kuivaksi lenkin jälkeen. Älä lähde ikinä kosteilla kengillä, koska sit sä saat varpaa jäädytettyä tosi nopeasti. Niin joku masina, millä sä saat kengät kuiviksi. Lentsiltä saa myös tämmösiä niinku kengän kuivureita, jotka sopii tommoseen saappaaseen ja tennariin. Niin, näillä saa kengät tosi nopeasti kuivaksi. Suosittelen. Mutta joo, nyt sitten mennään vielä pikkaseksi aikaa tuon fillarin kimppuun. Niin alkaa olla tää homma paketissa. Joo, eli fillarin kimppuun. Muutama jutun mä haluan tässä nostaa niin kuin esille. Eli ensimmäiset on nämä Sendhitin käsisuojat, sormisuojat. Toki nämä auttaa siihen, että ei niinku risut pauku sormille, kun tuolla niinku lenkillä oot. Mutta nämä blokkaa sen viiman myös tehokkaasti pois. Siksi niinku tommosilla sormikkailla mä oon tänä syksynä pärjännyt paljon paremmin. On niinku tosi hyvät tuotteet.
Ja toki sulla kannattaa olla lämpöiset gripit. Mulla on vähän tämmöiset niin kuin jämäkämmät SQ-läpin gripit, niin se auttaa myös siihen, että tosta metallista ei se kylmä johdu niin nopeasti sormiin. Ja sitten myös jakkara. Mulla on tää SQ-läpin tämmönen termojakkara, niin tää materiaali ei johda kylmää niin tehokkaasti. Tää niinku säilyttää sen lämmön. Eli jos sulla on semmonen kova muovinen satula, niin se kylmettyy tosi herkkään ja sitten se kylmä lyö äkkiä sua tonne hanuriin. Mutta tää estää sen. Pitää paikat lämpöisenä pidempään. Vaihtoehto näille Sandhitin sormien suojille on myös tämmöiset. Näitä mä oon käyttänyt tosi paljon aikaisempina vuosina. No nää estää toki myös sen, että niin ei kastu sormet vesisateella. Niin on erilaisia tämmöisiä tankokintaita. Nämä on XXL:stä Whiten kintaat. Ainut huono puoli näissä nyt on tietenkin se, että se ei toimi näiden niin kuin sormisuojien kanssa. Että ne pitää sitten ottaa pois, jos näitä tankokintaita aletaan käyttää. Eli nämä on tämmöiset neofreemiset, tosi pienet. Näillä pärjää tosi hyvin, lämpöiset. Ja sit mulla on nämä tämmöiset niinku talvitankokintaat. Nyt en kuolemaksinakaan muista näitten valmistajaa tähän hätään. Merkkaan sen tähän. Niin nämä on suomalaista käsityötä kanssa. Kaveri teki näitä, tai kaverin äiti teki näitä aikoinaan. Ja itellä on näitä muutamat. Ja nämä on niinku tosi lämpöiset, vaikka nämä on niinku tämmöiset kevyet tankokintaat. Niin, koville pakkasille ehdoton suositus tankokintaille. Tankokintaita saa myös kippurasarvisiin pyöriin, niin tsekatkaa. Ja jos oikein kylmille ilmoille lähtee retkeilemään, niin nämä tankokintaat on ollut pikkasen vähällä käytöllä, mutta nämä oli mulla siellä syötteen retkellä. Mutta nämä on 45 Northin ja näillä pärjää niin kuin sitten ihan niin kuin Siperiassa kun lähet. Niin nämä on niin kuin kunnolla topatut ja täällä on niin kuin erikseen ventilaatiokin laitettu tänne, jos niin kuin käy liian kuumana sormet. Mutta nämä oli tommosella niin kuin syötteen retkellä ihan ehdoton homma näissä, koska täällä pysyy myös GoProt sulina. Pysty kuvaamaan sen retken. Mutta nämä vaatii vähän enempää askartelua, että nämä laitetaan kiinni. Tarvii ottaa grippi pois ja sitten niin kuin ruuvataan semmoinen erillinen tulppa, niin nämä pysyy sitten hyvin paikassa. Ei käy siis ihan joka grippien kanssa nämä 45 Northin tankokintaat. Mutta näillä jutuilla kuulkaas, jos et pakkasella ja talvipyöräilyssä pärjää, niin on ihme. Ainut vielä mikä sun pitää muistaa, niin on hyvät valot eteen ja taakse ja tarpeeksi heijastinta. Niin sitten niin kuin homma rokkaa. Joten hei, toivottavasti sait tästä videosta vähän tipsiä ja vinkkiä sun niin kuin talvipukeutumiseen. Ja jos joku asia jäi vaivaamaan, niin heitä toki kyssäriä videolle. Niin, mä vastaan parhaan tietotaitoni mukaan. Kiitos, että katsoit tämän videon ja palataanhan sitten seuraavalla. Sitten lähdetäänkin jo retken päälle. Se on moro.